Ja veikkaan, että täällä on jonkin verran niitä pituusittajia juoksemassa, joten otetaan nämä palkinnot sitten aikajuoksuviestien jälkeen. Täällä noin maalle takia. Takaisin tullaan siellä kolmannetta suunnitelmaa liikenteeseen. Savonlinnan Riento, Helsingin Isäveikko, Ruukasäinen Aura käyvät tästä tämän erän voitosta kamppailua. Savonlinnan Riento ja Ankkuri Kokkonen tulee siellä ankkuriosuutta kaikista vahvimmin ja Savonlinna vie tämän juoksun niminsä. Ervatinan voittaa 42-10. Saattaa olla, että Lappeenrannan urheilumiesten 42.04 aika olisi vielä tämänkin erän jälkeen kaikista nopein, mutta katsotaan viralliset erätulokset hetken kuluttua. Tämän jälkeen meillä on jäljellä vielä uuden sijoittaminen alkejuoksuerä. Savonlinnan Riennan virallinen voittoaika 42.07. Eli Lappeenranta on edelleen kärjessä 42.04 juostulla ajallaan. Uudenteen ja viimeiseen erään valmistautuu Tampereen Pylly.